Jos haluat lisää tällaista sisältöä, tilaa kanava ja tykkää videosta. Luku 1. Intiimi yhteys ja mieli. Tieteellinen perusta. Johdanto. Läheisyyden voima suomalaisessa talvessa. Kuvittele luminen ilta Suomessa, kun pimeys painaa mieltä ja yksinäisyys hiipii nurkkiin. Tällaisina hetkinä intiimi läheisyys voi olla kuin lämmin valo, joka murtaa masennuksen varjoja. Säännöllinen yhdynnän on tieteellisesti osoitettu vaikuttavan myönteisesti mielenterveyteen, erityisesti masennuksen oireisiin. Tämä luku tarkastelee, miten fyysinen läheisyys tukee suomalaisten hyvinvointia ja mitä tiede sanoo sen vaikutuksista aivojen kemiaan. Tieteellinen tausta. Oksitosiini ja endorfiinit. Tutkimukset osoittavat, että säännöllinen yhdynnän vapauttaa aivoissa oksitosiinia, niin sanottua rakkaushormonia, joka vahvistaa kiintymystä ja vähentää stressiä. Carter and Porges, 2013. Oksitosiini alentaa kortisolin tasoja, mikä on erityisen tärkeää masennuksesta kärsiville, sillä korkea kortisoli liittyy ahdistukseen ja mielialan laskuun. Lisäksi yhdynnän aikana vapautuvat endorfiinit toimivat luonnollisina kipulääkkeinä ja mielialan kohottajina. Magon and Kalra, 2010. Suomessa, missä kaamosaika voi häiritä serotoniinin tuotantoa, nämä biokemialliset reaktiot tarjoavat luonnollisen tavan tukea mielenterveyttä. Suomalainen konteksti. Yksinäisyys ja läheisyyden kaipuu. Tilastokeskuksen mukaan yksinäisyys koskettaa noin 20% suomalaisista aikuisista, ja masennus on yksi yleisimmistä mielenterveyden häiriöistä. THL 2023. Intiimi läheisyys voi toimia vastalääkkeenä, sillä se vahvistaa ihmissuhteita ja luo turvallisuuden tunnetta. Esimerkiksi pitkissä parisuhteissa säännöllinen fyysinen kontakti on yhdistetty parempaan tyytyväisyyteen ja vähentyneisiin masennusoireisiin. Heyman et al. 2011. Suomessa, missä avoimuus tunteista voi olla haastavaa, läheisyys tarjoaa sanattoman tavan ilmaista rakkautta ja tukea. Käytännön hyödyt. Stressin lievitys ja uni. Säännöllinen yhdynnän parantaa unen laatua, mikä on kriittistä masennuksen hallinnassa. Unihäiriöt ovat yleisiä masennuksen oireita, ja tutkimukset osoittavat, että orgasmin jälkeinen rentoutuminen edistää syvempää unta. Brissette et al. 2012. Suomessa, missä kaamosmasennus vaikuttaa moniin, parempi uni voi katkaista negatiivisen kierteen. Lisäksi fyysinen aktiivisuus yhdynnän aikana lisää sydän- ja verenkiertoelimistön terveyttä, mikä tukee kokonaisvaltaista hyvinvointia. Haasteet ja ratkaisut. Kaikki suomalaiset eivät elä parisuhteessa, ja läheisyyden puute voi korostua sinkkujen keskuudessa. Tässä kohtaa on tärkeää korostaa, että itsetyydytys voi tarjota samankaltaisia biokemiallisia hyötyjä, kuten endorfiinien vapautumista. Komisaruk and Whipple, 2005. Lisäksi avoin keskustelu seksuaalisuudesta ja mielenterveydestä voi vähentää stigmaa ja rohkaista ihmisiä hakemaan apua. Suomalaiset voivat hyödyntää esimerkiksi terapeuttisia palveluita, kuten Väestöliiton tarjoamia neuvontapalveluita, jotka tukevat seksuaaliterveyttä. Yhteenveto. Intiimi läheisyys on kuin lämmin viltti kylmänä talviyönä. Se käytännön hyödyt. Intiimiyden rakentaminen arjessa. Suomalaiset voivat integroida läheisyyttä arkeensa pienin askelin. Yhteiset rituaalit, kuten illanvietto ilman digitaalisia häiriöitä, voivat luoda tilaa intiimille yhteydelle. Lisäksi avoin keskustelu toiveista ja tarpeista on tärkeää. Väestöliiton tarjoamat parisuhdekurssit ja neuvontapalvelut voivat auttaa pareja vahvistamaan sidettaan ja käsittelemään masennukseen liittyviä haasteita. Kulttuuriset herkkyydet. Stigma ja avoimuus. Seksuaalisuuteen liittyvä stigma on yhä läsnä Suomessa, erityisesti vanhempien sukupolvien keskuudessa.
Kuitenkin nuoremmat sukupolvet ovat avoimempia keskustelemaan seksuaaliterveydestä, mikä luo toivoa. Koulutus ja avoimet keskustelut voivat auttaa normalisoimaan intiimiyden ja mielenterveyden yhteyden, rohkaisten pareja hakemaan apua. Yhteenveto. Säännöllinen läheisyys on kuin sytyke, joka pitää parisuhteen liekin elossa. Suomessa se ei ainoastaan vahvista sidosta, vaan myös lievittää masennuksen oireita, luoden turvaa ja toivoa. Seuraavassa luvussa tarkastelemme, miten yksilöt voivat hyödyntää tätä omassa elämässään. Luku 3. Yksilön hyvinvointi, itsensä löytäminen läheisyyden kautta. Johdanto, itsen äärellä masennus voi tehdä olosta yksinäisen, mutta intiimi läheisyys, olipa se kumppanin kanssa tai itsensä kanssa, voi muistuttaa meitä omasta arvostamme. Tämä luku keskittyy siihen, miten säännöllinen yhdynnän tukee yksilön mielenterveyttä Suomessa ja miten suomalaiset voivat löytää tasapainon itsensä kanssa. Tieteellinen näkökulma. Itsetunto ja kehonkuva. Tutkimukset osoittavat, että säännöllinen seksuaalinen aktiivisuus vahvistaa itsetuntoa ja positiivista kehonkuvaa. Meltzer and McNulty, 2010. Suomessa, missä media asettaa paineita ulkonäölle, intiimi läheisyys voi auttaa yksilöitä hyväksymään itsensä. Lisäksi itsetyydytys tarjoaa samankaltaisia biokemiallisia hyötyjä, kuten endorfiinien vapautumista, mikä tukee mielialaa. Komisaruk and Whipple, 2011. Suomalainen konteksti. Yksinäisyys ja itsensä rakastaminen. Yksinäisyys on merkittävä ongelma Suomessa, ja sinkkujen osuus väestöstä kasvaa. Tilastokeskus, 2002. Intiimi itsensä kanssa voi olla tapa lievittää yksinäisyyttä ja vahvistaa mielenterveyttä. Lisäksi avoin keskustelu seksuaalisuudesta voi auttaa normalisoimaan itsetyydytyksen ja poistaa siihen liittyvää stigmaa. Käytännön hyödyt. Arjen rituaalit. Suomalaiset voivat integroida intiimiä itsensä kanssa arkeensa pienin askelin. Esimerkiksi mindfulness-harjoitukset, jotka keskittyvät kehon tuntemuksiin, voivat tukea seksuaaliterveyttä. Lisäksi terapeuttiset palvelut, kuten Väestöliiton neuvontapalvelut, voivat auttaa yksilöitä käsittelemään masennukseen liittyviä haasteita. Kulttuuriset herkkyydet, stigma ja avoimuus. Seksuaalisuuteen liittyvä stigma on yhä läsnä Suomessa, erityisesti vanhempien sukupolvien keskuudessa. Kuitenkin nuoremmat sukupolvet ovat avoimimpia keskustelemaan seksuaaliterveydestä, mikä luo toivoa. Koulutus ja avoimet keskustelut ovat avainasemassa. Yhteenveto intiimi yhteys itsensä kanssa on kuin peili, joka heijastaa oman arvon. Suomessa se auttaa yksilöitä löytämään tasapainon ja lievittämään masennuksen oireita. Seuraavassa luvussa tarkastelemme yhteisöllisyyden roolia. Luku 4. Yhteisöllisyys ja tuki, intiimiyden voima yhteisöissä. Johdanto, yhteisön sylissä. Suomessa yhteisöllisyys on voimavara, joka tukee mielenterveyttä. Intiimi läheisyys ei ole vain yksilöllinen kokemus, vaan se voi vahvistaa yhteisöjä, joissa ihmiset jakavat kokemuksiaan. Tämä luku keskittyy siis siihen, miten säännöllinen yhdynnän tukee yhteisöllisyyttä ja miten suomalaiset voivat tukea toisiaan. Tieteellinen näkökulma. Sosiaalinen tuki ja mielenterveys. Tutkimukset osoittavat, että vahvat sosiaaliset verkostot vähentävät masennuksen todennäköisyyttä. Cohen and Wills, 2009. Intiimi läheisyys voi vahvistaa näitä verkostoja, sillä se luo positiivisia kokemuksia ja tukee ihmissuhteita. Suomessa, missä yhteisöllisyys voi olla hajanaista, intiimi läheisyys voi toimita silta. Suomalainen konteksti. Yhteisöllisyyden haasteet. Suomessa yhteisöllisyys kohtaa moderneja haasteita, kuten digitalisaation ja yksilöllisyyden korostumisen. Kuitenkin yhteisöt, kuten vertaistukiryhmät, voivat tarjota tilan, jossa ihmiset jakavat kokemuksiaan intiimistä läheisyydestä ja mielenterveydestä. Esimerkiksi Väestöliiton tarjoamat ryhmät. Käytännön hyödyt.
Yhteisön rakentaminen. Suomalaiset voivat tukea yhteisöllisyyttä osallistumalla vertaistukiryhmiin ja avoimiin keskusteluihin. Lisäksi koulutukset, kuten seksuaaliterveyteen keskittyvät kurssit, voivat auttaa normalisoimaan intiimiyden ja mielenterveyden yhteyden. Kulttuuriset herkkyydet. Stigma ja avoimuus. Seksuaalisuuteen liittyvä stigma on yhä läsnä Suomessa, erityisesti vanhempien sukupolvien keskuudessa. Kuitenkin nuoremmat sukupolvet ovat avoimimpia keskustelemaan seksuaaliterveydestä, mikä luo toivoa. Yhteenveto-yhteisöllisyys on kuin lämmin tuli, joka syttyy jaettujen kokemusten äärellä. Suomessa intiimi läheisyys voi vahvistaa yhteisöjä ja lievittää masennuksen oireita. Seuraavassa luvussa tarkastelemme tulevaisuutta. Luku 5. Tulevaisuus, toivoa ja toimintaa. Suomessa johdanto kohti valoisampaa huomista. Intiimi läheisyys on toivon tuoja, joka voi muuttaa suomalaisten elämää. Tämä luku visioi, miten säännöllinen yhdynnän voi tukea mielenterveyttä tulevaisuudessa ja miten suomalaiset voivat rakentaa valoisampaa huomista. Tieteellinen näkökulma. Tulevaisuuden tutkimus. Tulevaisuudessa tutkimus voi syventää ymmärrystämme intiimiyden ja mielenterveyden yhteydestä. Esimerkiksi neurotieteet voivat paljastaa uusia tapoja, joilla oksitosiini ja dopamiini vaikuttavat masennukseen. Suomalainen konteksti. Tulevaisuuden haasteet ja mahdollisuudet Suomessa. Tulevaisuus voi tuoda uusia tapoja tukea intiimiä läheisyyttä, kuten digitaalisia alustoja ja terapioita. Lisäksi avoimuuden lisääntyminen voi normalisoida seksuaaliterveyden. Käytännön hyödyt. Toimenpidesuositukset. Suomalaiset voivat tukea tätä tulevaisuutta osallistumalla koulutuksiin, avoimiin keskusteluihin ja vertaistukiryhmiin. Lisäksi hallitus voisi investoida seksuaaliterveyteen. Kulttuuriset herkkyydet. Stigma ja avoimuus. Seksuaalisuuteen liittyvä stigma on yhä läsnä Suomessa, mutta nuoremmat sukupolvet voivat muuttaa tätä. Koulutus on avainasemassa. Yhteenveto intiimi läheisyys on toivoa. Se on tapa, joka muistuttaa meitä yhteydestä ja ihmisyydestä. Suomessa se voi muuttaa elämiä luoden valoisamman huomisen.